Vepsäläisen autokorjaamo panostaa työssä laatuun ja hyvään asiakaspalveluun. Korjaamme ja huollamme kaiken merkkiset ja malliset autot. Käytössämme ovat kaikki nykyaikaiset laitteet vikojen määritystä ja mittauksia varten. Kaikki työntekijämme ovat alansa ammattilaisia, minkä vuoksi uskallamme antaa työlle jopa 3 vuoden takuun. Monipuolisten huolto- ja korjauspalvelujen lisäksi saat meiltä autolämmittimet, hälyttimet sekä voiteluaineet. Asiakastilamme ovat siistit ja viihtyisät, ja lehtivalikoimassamme olemme ottaneet myös naisasiakkaat erityisesti huomioon. Jokainen asiakas on meille arvokas ja pyrimme pitkiin asiakassuhteisiin. Sinun ei tarvitse meille tullessasi tietää mitään muuta kuin autosi rekisterinumero. Me hoidamme kaiken muun. Autokorjaamo Vepsäläinen tarjoaa korjaamopalveluita edullisempaan hintaan kiireettömille asiakkaille. Mitä kiireettömämpi olet, sen edullisemmaksi autosi korjaaminen sinulle tulee. Etuasiakkaanamme saat palveluistamme välitöntä alennusta sekä juuri sinulle suunnattuja etuja. Autokorjaamamme toimii Oulussa Ratamotiellä ja Haukiputaalla Teollisuustiellä. Tule tutustumaan tiloihimme ja nauttimaan helposta ja joustavasta asiakaspalvelustamme. Palveleva henkilökuntamme on valmiina auttamaan juuri sinua ja autoasi. Tervetuloa autokorjaamo HJ Vepsäläiseen. Lisätietoja meistä saat nettisivustoltamme www.autokorjaamovepsalainen.net.